haluaa vetää Latvia-ottelussa rankkari ja nyt sitten 19-vuotias Mikael Granlund. Hieno ottelu jälleen, näytähän Mikke sitten mistä mies on tehty, mistä Nordin on tehty. Pistä kiekko häkkiin, lähtee kuljettamaan ja katsotaan mikä on Granlundin ratkaisu. We express the same things but with different words. We acknowledge the same curve and those might have hurt. It's like the last line you draw to remind a past time. A fast one, a feeling of freedom, please you be recognized. And I can hear your doctors calling from here to say kill bias, independency, and I'll kill the seal. Cause the young itself is stealthy mass appeal. Where's my news? Where's my news? If it's like every word is slipping through my mouth has been used. Staggering like the old man feeding a third. With my past I reflecting half the things that I've learned. A windowless frame and a transparent room. Filling up cracks with plastic issues. Shape shift, nuance, venue. Don't stop because it's ain't over. Break up your life and you get sober. Don't stop because it's ain't over. My friend, don't stop because it's ain't over. Break up your life and you get sober. Don't stop dreaming because it's ain't over. My friend. I've risen myself as I walk along the weary, moldy watching. I found myself staring, building up an empire of great desire. Well, the fumes from my thought process takes me higher, higher and higher. Ain't stopping there. My avalanche of color starts over there, and I've got the solitary key to go through. Gray and delicious, but traps can be so vicious. Prepare for the ultimate takedown. Part-time experience might save you from deliverance, but will it serve the greater cause? Mitä siellä tapahtui? Granlund ottaa kiekon, ottaa lätyn mailan lavalle ja tekee MM-historian yhden hienoimmista maaleista. Voisin nurkan sinne lätty kiinni ja Konstantin Panuli katsoo, että taivas varjele mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali! Mikael Granlund vielä kerran. Kukaan Don't stop because it's ain't over. Break up your life and you get sober. Don't stop because it's ain't over. Ja Peltonen lähettää kiekon vielä Granlundille, joka yrittää siirtoa keskelle. Peltonen, Granlund, Haataja on keskellä, maalitekijän paikalla. Granlund. Siinä on Eves häiritsemässä Granlundin toimintoja ja Granlund ja peli on 1-0 IFK:lle. Koska syöttötilaa ei ollut, nuori mies päätti itse ratkaista. Tää on nimenomaan silloin kun tossa paikalla pelaa. Tavallaan tällä kun pyörittää tätä peliä on moottorina tossa. Ja jos otetaan ne syötöt pois, niin silloin otetaan se askel 2 eteenpäin ja ratkaistaan niitä. Ja Granlund lukee peliä hyvin ja on ihan tossa vaan jää niinku paikoilleen seisoo. Mutta tässä nähdään syöttösuunnat on pois. Pikkasen antaa Ivsi liikaa löysää. Pakki ei voi nousta tuolta hirveästi, koska silloin jää täältä Peltonen jää auki tänne takakulmalle. Hienosti pelattu.